jostain syystä mulla on nyt semmonen olo, että mun pitää kuvata tää video. Ei välttämättä ole ihan semmoista, mitä mä teen aina, mutta mennään tällä. Tee se juttu. Aloita se juttu. Aloita se juttu. Mitä jos sä kumminkin aloittaisit sen jutun? Sä oot miettinyt, että sä haluaisit aloittaa tekemään musiikkia, haluaisit aloittaa YouTuben, haluaisit aloittaa ihan mitä vaan, jonkun uuden harrastuksen, skeittauksen, rullaluistelun. Sä haluaisit kokeilla hakea ammattikorkeaseen yliopistoa. Sä haluaisit vaihtaa alaa, sä haluaisit... Miten jos sä tekisit sen jutun? Miten jos sä tekisit sen jutun? Jos sä vaan niinku teet sen jutun. Aloitat sen nyt. Aloitat sen nyt. Sun ei tarvi aloittaa sitä silleen niinku... Sun ei tarvitse aloittaa sitä silleen, että se vaan niinku... Suoraan sinne. Vaan semmosilla pienillä askelilla. Aloittaisit sen. Katsoisit niitä uusia työpaikkoja. Katsoisit rullaluistimia. Mietisit, mitä sä tarvitset siihen, että sä aloitat YouTuben. Tai musiikin tekemisen. Tai ihan mitä vaan. Jos sä vaan niinku... Aloitat sen. Aloitat sen. Mut en mä voi. Mitä muut ajattelee, jos mä laitan lauluvideon YouTubeen? Mitä? Mun elämään kyllästynyt naapuri ajattelee siitä, jos se näkee, että mä oon joku lauluvideo mennyt julkaisemaan. Ihan kamalaa. Maailmanloppu. Mitä ne ajattelee? Musta tuntuu, että sit joskus vanhana, kun sä mietit asioita, mitä sä kadut, niin yksi asia niistä ei ole se, että oisin mä miellyttänyt enemmän tätä mun naapuria. Tai mun kavereita, jotka puhuu musta paskaa sillan takana, jotka ei oikeasti ole mun kavereita. Miksi mä annoin jonkun toisen päättää mun elämästä? Moi! Mä oon Nea. Ja tänään mä oon sun täti, joka pikkasen niinku triggeroi sua, että sä saisit tehtyä elämässä niitä asioita, mitä sä oikeasti haluat. Mitä jos sä vaan nyt aloitat sen jutun? Tiedän, että se on pelottavaa mennä pois siitä tutusta ajatusmaalista, mitä sä ajattelet, mitä muut ajattelee. Mitä muut ajattelee? Onko sillä mitään väliä? Mä veikkaan, että kukaan ei ikinä ollut silleen, että ei vitsi mä olisin niinku miellyttänyt tätä mun niinku työkaveri, josta mä oikeasti tykkään, joka arvostelee mua joka ikisessä asiassa. Että voiko mä olisin kuunnellut sitä enemmän, enkä niinku aloittanut tätä musiikin tekemistä, että voi vitsi, kun mulla on nyt tää levityssopimus. Ei vitsi! Oh my god! Mun olisi ehdottomasti pitänyt kuunnella näitä mun fake-kavereita, jotka ei oikeasti välitä musta yhtään, kun ne sanoo, että mä en osaa laulaa. Vitsi, kun mä olisin kuunnellut niitä, nyt mulla ei ois tätä levytyssopimusta, kun tässä on niin hirveästi hommaa. Vitsi, kun mä en ois aloittanut rullaluistelua. Kun nyt mulla on niin kuin, tosi hyvä olo ja mulla on niin kuin, joku kiva asia, mitä mä tykkään tehdä. Vaikka mun alussa hävettikin niin kuin, ihan hirveästi se, miltä mä näytän, kun mä teen tätä rullaluistelua ja mä en osaa yhtään. Voi vitsi. Voi vitsi, kun mä kirjoitin tämän kirjan, josta tuli bestseller. Ei vitsi, kun mä aloitin kirjoittaa tämän kirjan, kun mä opin ihan hirveästi itsestäni tämän jälkeen. Et ois kyllä niinku oikeesti ihan pitänyt kuunnella niitä mun sukulaisia, jotka sanoo, että ei musta oo siihen. Kukaan ei sano noin. Haluatko sä elää sun elämän sille, että sä annat toisten ihmisten päättää, mitä sinä teet sinun elämälläsi? Haluatko sä elää niin? Mä veikkaan, että sä et halua elää niin. Tää on... Siis mä olisin toivonut, että mulla olisi ollut tämmönen ihminen joskus 3 vuotta sitten. Aikaisemminkin. Ja niinku vähän silleen potkimassa mua eteenpäin, että nyt mene. Tee sitä sun asiaa. Tee what you want. Nyt kun mä aloitin tän YouTube-homman ja tän somettamisen ja stand-upin ja kaikki tän, mulla on vaan semmonen olo, miksi mä en ajatellut aikaisemmin, minkä takia mä en aloittanut aikaisemmin, minkä takia mä niin kun annoin ihmisten päättää mun elämästä, mitä mä teen. Niin kun ala-asteella, mulla oli Sims-kanava, mä kerron tästä mun edellisellä videolla. Poistin sen, koska mä pelkäsin, että mun luokkalaiset löytää sen. Jos mä olisin jatkanut sitä, minkälainen yleisö mulla olisi nyt? Sitä ei niin...
Haluatko sä miettiä niin sun koko elämän mittaisen ajan? Niin joskus silloin, niin, haluatko sä tommosia ajatuksia, kun sä olet kiikustuolissa joskus miettiä, että vitsi kun mulla olisi tätä asiaa, jos mä en olisi kuunnellut noita ihmisiä, joilla on varmasti joku oma niin kuin, paha olo ja ne näkee sussa potentiaalia, että sä pystyisit tehdä sen asian ja sinä on sillä ja yrittää litistää sua. Älä... Niin kuin mä sanoin, sä tiedät parhaiten, mikä on sun polku. Älä anna toisten ihmistä päättää sun elämästä. Jos sä katsot niin jotain julkiksi, eikä Lady Gaga. Se on monta kertaa sille kerrottu, että sitä ei ole siihen, se ei pysty. Mutta se teki sen silti. Sä voit tehdä sen kanssa. Sä voit aloittaa sen rullaluistelun ja sä voit aloittaa sen sun harrastuksen. Se on niinku se, mitä sun pitää nyt tehdä. Pienin askelin. Kissavauvan pienin askelin. Aloitat sen jutun. Mä lupaan sulle, että sulle tulee parempi olo itses kanssa, kun sä teet sitä, mistä sä tykkäät ja mitä sä haluat. Se auttaa sun mielenterveyteen, että sä teet, mitä sä haluat, etkä sitä, mitä toiset haluaa. Jos sulla on koko ajan paha olo, se voi olla sen takia, että sä et kuuntele sinua. Vaan sä kuuntelet muita ja niitä ajatuksia. Mitä sulle tulee? Mitä toi ajattelee musta? Sillä ei ole mitään väliä. Mitä se ajattelee susta? Jos mietit 10 vuoden päähän, niin onko jollain random perhetutun mielipiteellä oikeasti mitään väliä siihen, mitä sä teet? Jos sä vaan aloittaisit sen asian, etkä vaan miettis, että sitten kun mä oon tämä ja tämä, niin mä voin tehdä tämän. Tai mitä noi ajattelee musta, sillä ei ole mitään väliä. Eikö sä haluat jonkun random tyypin päättää sun elämästä? Do it! Jos sä haluat aloittaa sen YouTuben, aloita se YouTube. Pienin askelin. Jos se ei vaan tuntu sinulle, että sä vaan repäset yhden kerran, jollekin se toimii. Se on pelottavaa tehdä niin kun, asioita. Siinä tulee erilaisia tunteita, erilaisia pelkoja. Mutta ne on tunteita. Ne ei ole faktoja. Ne on tunteita, ne on ajatuksia, mutta ne ei ole faktoja. Että sä oot ihan paska, niin sä todennäköisesti olet, kun sä aloitat jonkun asian, niin sä todennäköisesti olet ihan paska. Mutta sä saat olla ihan surkea, kun sä aloitat. Sehän on vähän niin kuin se pointti. Minkä takia kukaan ylipäätään niin aloittaa ja harjoittelee ja tekee yhtään mitään, jos kaikki osais kaiken jo. Se vaatii asioita. Mutta jos se on oikeasti se, mitä sä haluat tehdä, sä haluat kirjoittaa sen kirjan, niin sit se menee kirjoituskursseille. Tee suunnitelma. Tee asioita. Muu. Mä en halua, että sä mietit 10 vuoden päästä, että ei vitsi, miksi mä en aloittanut tätä juttua, kun mä halusin. Minkä takia mä kuuntelin muita ihmisiä. Miksi mä annoin niiden päättää mun elämästä? Onko jollain elämänsä kyllästyneen naapurin mielipiteellä mitään väliä sun lauluvideoista? Mitä ne miettii sun lauluvideoista? Onko sillä mitään väliä? Onko sillä mitään väliä, mitä jotkut sukulaiset ajattelee sun parkour-harrastuksesta? Onko sillä mitään väliä, mitä sun entiset työkaverit ajattelee siitä, että sä lähit siitä työpaikasta ja rupesit yrittäjäksi? Onko sillä mitään väliä? Ei. Sillä ei ole mitään väliä. Se siinä hetkessä tuntuu ikävältä, että ne ajattelee susta jotain. Mutta loppupeleissä tämä on sun elämä, ei niiden. Niistä ei välttämättä ikinä olisi siihen, mitä sä teet. Eikä niistä tarvikaan olla, koska se on niiden elämä. Tämä on sun elämä. Ja sun pitää tehdä, mitä sä haluat tällä sun elämällä. Siis mä oon ihminen, jolla on tosi niinku paha ahdistuneisuustausta ja kaikkea mä voin kertoa, että kun mä lähdin tekemään sitä, mitä mä haluan, mä lähdin pois siitä loopista, että mä teen mitä muut haluaa. Ja kun mä lähdin toteuttamaan sitä, mitä mä haluan, niin mun olo parani. Vaikka se ei ole edelleenkään helppoa. Mä ahdistaa. Mä mietin, mitä muut ajattelee. Mutta sillä ei ole mitään väliä. Sillä ei oikeasti ole mitään väliä. Ja nyt ota sun joku muistikirja ja vihko ja ala listaamaan sen asioita, mitä sä tarvitset, että sä voit tehdä sen sun unelman. Se ei ole mahdotonta. Jos sä haluat olla artisti. Täällä on paljon artisteja, jotka nyt poppaa. Independent, tämmösiä indie-artisteja, jotka poppaa. Meillä on some. Algoritmi. Se voi vaan niinku... Mut jos et sä koskaan yritä sitä, jos et sä koskaan kokeile,
niin ei tapahdu mitään. Mä toivon, että mä niinku triggeroin sussa niinku jonkun tämmöisen asian, joka vähän silleen laittaisi miettiä, että mitä jos mä nyt kumminkin aloittaisin sen rullaluistelun, tai aloittaisin musiikin tekemisen, tai kirjan kirjoittamisen, tanssin uudestaan, viulunsoiton uudestaan. Mitä jos mä menisin laulutunneille? Pieni askel, että sä voit sitten samaan niin kuin kerätä niitä sun mietteitä ja tunteita, että mitä sulla herää ja käsitellä niitä. Mutta sillä ei ole mitään väliä, mitään muuta ajattelee sun harrastuksesta tai sun uravalinnoista. Se on sun elämä. Ja ne ihmiset, jotka ajattelee niiden näkökulmasta. Ne ei tiedä, mitä sä oot käynyt, mihin susta on. Jos heistä ei ole heidän kokemustaustallaan siihen, mitä sä haluat tehdä, ja ne sanoo, että ei kannata. Se on sun oma polku ja sä tiedät parhaiten. Joten do it. Aloita se. Pienin askel. Joka päivä tehdään ihan pientä. Mini. Ihan vähän jotain. Siitä se lähtee. Mä kannustan sua. Mä oon sun life coach. Mä oon sun täti, joka vähän silleen tee oma juttuus. Joka vähän silleen työntää sua eteenpäin näin. Ja me nähdään. Toivottavasti.